Kuka ei käy? Panna kädet yhteen, jengi! Takana lähti tavasti ja... Ja pitäkää vähän ääntä vasten nyt tarvita toimittaa, kun faija on talo sit hotitti koisimaa ja toipi laatteella tialta poimittaa ja tuli miehet joutu piteleeni toivinjaa. Nyt anna rikki poikimaan ja jengi joutu maan pakotimo jos soivikaa ja toista vaan kun levyt ja poistakaa ja sanne persen niin toistakaa. Iskavaks pikku räppi hiti katta niinku mullas herrari ja niillä rätti siti kato pitkin alle. Sat joku pieni alle vaan ei viikinälle loppu huulu kun iski sohalle. Oritti tikin aika tullu viilein mut aika pallo kertoo kuka hullu täällä on viilein. Hipi makasikin soki pitkin lavaa mikini takaa etten mikin takana ikinä stakaa. Ei jätä korttiakaan kääntämättä ympärillä jätkijöillä soitin naamas lähinnä kättä porttivartijoiden kanssa loihin vasta riittää. Kutellaan talous soi, samalla valoissa sanat sanoi. Et pääse pakoon, me turmaan sujumaan. Kun rikkitikko talous soi, radiokanavat samalla soi. Sulle ei oo mitään jakoon, me turmaan sujumaan. Tänne nimen My Devices. 35 vuotta yrittänyt näyttää kaikessa. Mies joka haluais tehdä majarista laillista. Shakilos. Ei kumpikaan laillista. Se nyt sun kanssa ei oo reilu et painia. Rappiisesti on rekin tehdä jotain mainita. Ei minä niin huonommin jämätein mailista. Minä irti mun mainista. Onko tuomari uutta musaa ei kuulu? Sä oot vähän liian old school, tällaiset suut. Kari, sinä ja sun pakurit ja kuivatut puumut. Mr. Valtikka tänne vielä kaikilta. Meitä paloja sä missaat kopin! Sori, mutta mä kirjoitin tästä dissaus blogin. Oot sä ylpeä kun sä heitit mun mikrofoni yleisöön? Raurakalla päättää dissaa! Sulla on Arvelinin flow ilman kressikvartteliin. Siikakauden näppeesti poi. Jeesuksesta puheen ollen. Laitoit sun riistot kaulaan. Voisis kantti sokkerit jo pistää naulaan. Siis mikä hän Se vie. please, backstreet. Kuistelua hiljaa. Mua mä dissaan, sun rakasta käsissään. Kunnes mä vakavasta. Mä en keksi mitään rakentavaa. Ja juuri siksi rappi on niin kasvettavaa. Mua mä dissaan, sun rakasta käsissään. Kunnes mä vakavasta. Mä en keksi mitään rakentavaa. Mä otan kädellä vihäjille kavalla. Kuka meinas riipasta? Seitin on huuet kännittämään. Okei. Jos meillä maistuu puulta maustaa sen. Siitä tuli paljon maukkaampi. Elämä on pausaaminen. Ja viina voi olla ilman hauskaakin. Ja kuule musa pauhaamiin. Viina välitauon, jos on rauhallinen. Sit on happy hour niinku House Martins. Tuossa vetämässä ensimmäistä kauhallista. Suora velotuksen baaris baareihin. Kassit talletukset baarikaappeihin. Lasken erotuksen baarissa. Kuitti verotuksen. Parjaan. Raha haisee klubien kesken. Kaadon naisen ja ehkä drinkitkin. Valon merkimä pimeä vinteekin. Ja lähdetään kun rinkiin tiedään. Mä joudutaan kun tilata pöytää. Skiipataan mitään rikasta köyhää. Mulla siivisti löysää, kun viipa taas on tiltää kanissa vähän höylää. Vielä yksi ja mä sitten rönkään. Kato nyt totakin mikä prööstäilyy. Pitää pitäkää mönkään. Rikitikisikin mä voi ikinä löytää. Se on rikitik big bang big. Yli alettiin jehtiin, saalettiin freshia. Hyvin kaverit messiin, vaihtiin stressiin. Mentiin takakiinni päin. Jaettiin lehtiin. Mut nyt on. Satana avaruusraketti jettiin. Ja nyt on. Saatapa datan paketti nettiin. Lopetti. Kun silloin Painettiin rekkiin. Se oli silloin kun mä asetin kasetin rekkiin. kiusataan, kun tassu miten jaksaa. Mikä taas
se jättää, se tulee vielä vastaan. Tuo vastaana heilu ääntä. Ja neliraituti ei voi kräpsyttää. Midi diskille se räppää. Jos et tiedä, niin et voi käsää. Mut nyt kun mä seison tässä, Enää hoppikaan ei oo äs. Ennen nauhoitin Playboy patkaa. ja kielasin et se, että ei voi stretchaa. Ja digitaalin kellon, jos teillä on tässä. 22 tää metro räppää. Mitä retro läppää? Mä rakentelin leikoista äskää. Ja kontipojat Nintendoi räppää. Varjoon on Makaron Ruuto, muutoi turhiin, me voi läppää. On kysyä takana, mut hassu miten jaksaa. Kun se kävelee, hassu se kun kasvaa. Homma pitää klaaraa ja laskut pitää maksaa. Minkä taksi jättää, se tulee vielä vastaan. Jos sulla on mutsi, niin Oh yeah, oh yeah, oh yeah. se tuli veromärkyt sano oh yeah, sano oh yeah, ja sano oh yeah. Ja sulla on piiriskosta kädet sano oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jos sulla on himme meininki, niin sano oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Jos sano tietysti ehkä sano oh yeah. Oh, en mäkään. Oh yeah. Jos sulla on piiriskosta kädet sano oh yeah, Sano oh yeah. ja mitä oh Yeah. Jos sulla on kiso takana, niin sano oh yeah. Sanoka oh yeah, niin sano On kiso takana, mut hassu miten jaksaa. Kun se tarvitsee ja vastuu se kun kasvaa. pitää klaaraa ja laskut pitää